ensimmäistä kertaa siis Veikkausliiga-avauksessa tämä IFK Marhaminin numero 15 Kahnberg Markkula lähtee laukomaan nähdäkseni siitä. Siinä pääsee myöskin Elmo Henrik Kukkuela. Andrade. Nyt hallinnoi palloa toisella lailla, laittaa todella tyylikkäät putket Vahidampolta tämän jälkeen palloa sinne kohti 16 alueen boksia. Sieltä lähtee sitten kauempaa yrity. Radetskin pidempi avaus on hyvä. Se tulee Andradelle asti. Andrade ennättää pallon ennen päätyrajaa. Andradea vastaan puolustaa sinne Kahnberg. Olinik kaventaa itse nyt siihen keskelle, lähtee laukkumaan kauempaa ja lähtee kyllä painava laukkaus ukrainalaisen lapikkaasta. Siinä näyttää Jari Järvinen, että siinä ei Mariehamnin maalivahti Elmo Henriksson. Sumu Salo. Tamminen. Latonen. Latonen lataa kauempaa. Hyvä laukaus lähtee. Menee kuitenkin yli Uusitalon vartioman maalin. Latonen hyvin haluaa pallon siihen pieneen tilaan. Nyt se... Monreal. Hyvin siitä, kun Bronin etupuolelta saa pallon pelattua Markkulalle. Markkula keskittää. Monreal on siellä, mutta päin menee tämä puskuu. Ja nyt nähdään tätä hyvää connectionia. No Markkula keskittää Monrealla, pääsee puskemaan, mutta päin menee. Henrikssonilta hieno torjunta. Selkeästi ottelun paras maalintekopaikka. Markkulalla on molemmat kädet pystyssä. Sitten lähtee Markkula keskittymisen etutoppaa kohti. Mariehamn puolustaa tämän ensimmäisen hetken hyvin. Bates. Lapalla on ykkösellä Markkula. Markkula keskittää, jälleen tulee hyvin. Tällä kertaa siellä Teiranetski nousee myöskin sinne. Monreal hakee asetelmista Timi Lahden vierestä tällä kertaa. Sinne tulee keskitys. Valencia pääsee jatkamaan ja onpa lähellä. Takatolpalta vielä Valencia hakee. Saa jatkettua pallon, mutta IFK Mariehamn sitten tämän tilanteen puolustaa hyvin. Pallo pukataan päätyrajan yli. Talon Sumu Salo. Apu Pakari laukoo kauempaa. Hyvä tarjous lähtee. Laukaus menee kuitenkin Uusitalon vartioman maalin ohi. Radetski. Laine. Andrade. Nyt on hyvän näköinen keskitys tulossa, kun Bron pääsee väliin ennen kuin siitä chileläinen olisi päässyt nauttimaan. Siitä lähtee siirto, Valencia haetaan, Valencia pääsee jatkaa. Huono siirto, tähän pääsee Kubrone väliin, IFK Mariehamn pääsee tulemaan. Tamminen, pääseekö laukomaan, ei ainakaan vielä. Pallo edelleen muuten pysyy pelissä, Uusitalo tulee tilanteessa vastaan, SIK pääsee kääntämään. Pitkällä pallolla haetaan, Olinik ei tähän palloon ennetään, hyvin lukee peliä Henriksson. Andrade. Valencia. Valencia keskittää Monrealia kohti, Monreal ennättää, mutta pusku menee yli maaliin. Mutta sitten siellä on kuitenkin paitsiotilanteessa. Paitsiotilanne päällä. Vasemman jalan keskitys on hyvä, Timi Lahti pääsee sinne nousemaan, mutta puskee yli. Kulmapotkun jälkitilanteesta IFK Mariehamn saa hyvän paikan luotua. Timi Lahti pääsee puskemaan. Sinne tulee ja sieltä pusketaan pallo maaliin! Christian Valencia pitkästä aikaa. Tervehtii jälleen kotiyleisöä ja pääsee myöskin kotijoukkueen kannattaja huudattamaan peliminuutilla 79. Nyt on Ohokan sinne kulmapotku salautua ja Christian Valencia täsmää se näissä SIK:n erikoistilanteissa. Ja... Atakai. Rojas. Rojasilta hyvä syöttö eteenpäin. Olinik. Lippu pysyy alhaalla. Olinik tippaa, mutta Henriksson hieno torjunta. Istelyä Denis Olinik. Mutta Henriksson ei näitä yrityksiä osta. Ovoeri, Gamba, pallo vielä boksiin, Sjörus maalin edustalle, mutta ei onnistu D tästä kentän puolella. Viimeisiä tilanteita IFK Mariehamnille, nosto tulee, mutta siellä SIK-puolustus tämä tilanteen hoitaa Valencia.
hoitaa tämän jälkeen, antaa vielä verbaalista palautetta JFK Mariehamnin pelaajille. Häsikolla hyökkäys käynnissä, paikka tappaa tämä peli. Ebuka, mutta alkaa kyllä olla piimää pohkeessa myöskin Ebukalla. Mutta tämä oli tämän ottelun viimeinen tilanne ja SIK ottaa kuin ottaakin kauden toisen kotivoittonsa kauden 9. ottelussaan. Ottaa kolme sarjapistettä tästä.